Taikapupu ja kadonnut suunta. Eksyminen. Aamu oli kirkas, mutta metsä ei ollut. Lumi, pieni taikapupu, oli lähtenyt liikkeelle varhain, aikomuksenaan vierailla vanhan ystävänsä, ketun, luona metsän laidalla. Hän kulki tuttuja polkuja, mutta jokin oli muuttunut. Puut olivat siirtyneet, sammal kasvoi oudosti ja polut haarautuivat kuin ne olisivat yrittäneet hämätä häntä. Hän pysähtyi vanhan kiven luo, jonka hän muisti olleen metsän risteyksessä. Mutta nyt sen pinnassa ei ollut enää tuttuja merkkejä, vain nuolia, jotka osoittivat kaikkiin suuntiin. Minä taidan olla eksynyt, Lumi sanoi ääneen. Tuuli vastasi hiljaisella huminalla, mutta se ei ollut lohduttava. Se oli kuin kysymys, johon ei ollut vastausta. Kompassi. Kiven takaa kuului rasahdus. Lumi kääntyi ja näki vanhan myyrän, jonka silmät olivat sokeat, mutta katse lempeä. Sen turkki oli harmaa ja sen käpälät kuluneet, kuin se olisi kaivanut polkuja koko elämänsä. Minä olen kompassi, myyrä sanoi, ja minä näen sydämelläni. Lumi kallisti päätään. Sydämellä, kompassi nyökkäsi. Kun silmät eivät enää näe, oppii kuuntelemaan toisin. Metsä puhuu, mutta ei sanoilla. Se puhuu tunteilla, tuoksuilla, rytmillä. Ja joskus, kun polut katoavat, se yrittää kertoa meille jotain. He istuivat yhdessä kivellä ja kuuntelivat metsää. Kompassi kertoi tarinoita ajoista, jolloin metsän polut olivat muuttuneet ennenkin, silloin kun joku oli kadottanut itsensä tai kun suuri muutos oli tulossa. Metsä ei ole vain paikka, kompassi sanoi. Se on peili. Kun me olemme hukassa, se näyttää sen meille. Lumi mietti. Hän oli ollut väsynyt viime aikoina. Hän oli auttanut monia, kuunnellut suruja, kantanut toiveita. Mutta hän ei ollut pysähtynyt kysymään, mitä hän itse kaipasi. Ehkä minä olen kadottanut suuntani, koska en ole kuunnellut itseäni, hän sanoi hiljaa. Kompassi hymyili. Silloin on aika pysähtyä, ei etsiäkseen tietä, vaan kuullakseen sen. Metsän ääni. Yö laskeutui metsän ylle. Kompassi sytytti pienen lyhdyn, jonka valo ei ollut kirkas, mutta lämmin. He istuivat hiljaa, ja lumi sulki silmänsä. Hän kuunteli tuulta, joka kulki puiden lomassa, ja huomasi, että se ei ollutkaan harhaileva, se kulki rytmissä, kuin vanha laulu. Hän muisti lapsuuden hetken, jolloin oli juossut niityllä ilman huolta. Hän muisti ystävänsä, joiden kanssa oli nauranut. Hän muisti hiljaiset hetket, jolloin oli vain ollut ilman tehtävää, ilman roolia. Ja silloin hän tunsi sen. Suunnan. Ei kartalla, vaan sydämessä. Aamulla metsä oli muuttunut taas. Polut olivat selkeämpiä ja ilma tuntui kevyemmältä. Lumi kiitti kompassia. Minne minun pitäisi mennä nyt, hän kysyi. Kompassi hymyili. Minne tahansa. Kun suunta on sisällä, jokainen askel vie oikeaan paikkaan. Tuulenvartija. Lumi jatkoi matkaansa ja saapui alueelle, jossa puut olivat harvempia ja tuuli puhalsi voimakkaammin. Hän kohtasi vanhan haukan, joka istui korkealla oksalla ja katseli horisonttiin. Oletko etsimässä jotain? Haukka kysyi. Ehkä itseäni, Lumi vastasi. Haukka nyökkäsi. Minä olen tuulenvartija. Minä näen kauas, mutta en aina lähelle. Joskus suunta ei ole horisontissa, vaan siinä, mitä emme uskalla kohdata. Tuulenvartija johdatti Lumin kiviselle harjanteelle, josta näki koko metsän. Lumi katseli maisemaa ja huomasi, kuinka pieneltä kaikki näytti, mutta samalla kuinka selkeältä. Kun näkee kauas, ymmärtää, että jokainen polku on osa suurempaa kuvaa, Haukka sanoi, mutta älä unohda katsoa myös sisäänpäin. Lumi kiitti ja jatkoi matkaa. Peililampi. Polku johti hänet lammikolle, jonka pinta oli tyyni kuin lasi. Hän kumartui ja näki heijastuksensa, mutta se ei ollut vain hänen kuvansa. Se oli täynnä muistoja, tunteita, epävarmuuksia. Lammen reunalla istui vanha kilpikonna nimeltä Heijastus. Peililampi näyttää sen, mitä kannat mukanasi, kilpikonna sanoi. Joskus suuntaa ei löydä, koska kantaa liikaa.
Lumi istui alas ja kertoi kilpikonnalle kaikesta, mitä oli kokenut. Hän puhui ystävistä, suruista, toiveista ja peloista, ja jokaisella sanalla lammen pinta kirkastui. Kun jaat, kevennät, heijastus sanoi. Ja kun kevennät, näet taas eteenpäin. Löytö. Lumi jatkoi matkaa. Hän ei enää etsinyt tiettyä paikkaa, vaan seurasi tunnetta. Hän saapui vanhalle niitylle, jossa kasvoi kukkia, joita hän ei ollut nähnyt vuosiin. Siellä odotti vanha ystävä Kettu, jonka luo hän oli alun perin lähtenyt. Sinä löysit minut, Kettu sanoi. En etsinyt sinua, Lumi vastasi. Etsin itseäni, ja kun löysin sen, löysin sinutkin. He istuivat yhdessä niityllä katsellen auringonlaskua. Metsä ympärillä oli hiljainen, mutta ei enää eksyttävä. Se oli rauhallinen, kuin olisi sanonut, olet kotona. Kaikki oli hyvin.